Noni, tänne sitä on taas kohtalon koura heittänyt poloisen pienen kaveri unohdettu erämaahan. Myöskin helvetin esiasteena tunnetaan. Kohtalo, se on julma ämmä toisia kohtaan. Toisille se sua kyllä niin kuin sielläkin, niin ihan vaan, että voi istua sohvalla ja katsella siellä saatana kauniita ja rohkeita. Ainoa julma teko, minkä se välillä tekee, niin se pistää uuden jakson, eikä niitä vanhoja hyviä jaksoja, missä on hyvä Ron Moussi Ritke-Forresterina. Vittu, kun tulee saakeli uusi jakso, siinä on kaikki näyttelijät vaihtu ihan täyttä paskaa. Ihan täyttä paskaa. Mutta, täällä taas ollaan mettässä. Olen lukenut paljon tuolta lääketieteellisiltä sivuilta, että se on tämmöiset kävelyt täällä luonnon keskellä, niin se on semmoista niin kuin, mielenterveydelle hyväksi. Se on semmoinen hyvä juttu. Lääkärit suosittelee, psykiatrit, käykää vähän kävelemässä, kun ei ne jaksa mitään oikeasti tutkia mitään. Ne sanoo, että menkää vittu luontoon. Ja jos se toimii. Jos tulee syödyksi, niin ei tarvi enää pohtia mitään muitakaan keinoja, saatana. Siinä taas voi siirtyä ihan uuteen uunoon, joka tulee siitä ovesta. Ihan täysiä puoskareita kaikki. Vittu kaikki lääkärit, saatana. Ja psykiatrit sun muut. Menkää luontoon. Siellä mieli lepää, kyllä vittu. Siellä on niin saatana hyvä olla. Tämänkertainen perkelee eräjärmaoppi on, että älkää vittu luottako niihin. Joku saakeli metsäyhtiö maksaa niille, että ne tuollaista paskaa suoltaa. Varmaan saa, tiiäksä, metsäyhtiöt hyvää tuloa, kun puusta niin tammi myy nyt kovaa, saatana. Siitä saadaan arkkuja tehtyä liukuhihnalta. Porukka kuhalee täällä jonkun saakelin supikoiran suuhun, kun puree, ja siitä tulee jonkinlainen perkeleen halvaustila, ja sitten jää tähän ja muurahaiset hoitaa loput, niin saa pieni kiva tammiarkku, sinne mahtuu just luut, ja jos haluaa säästää, niin siitä voi tehdä pienen laatikonkin ja sitten vähän survoa niitä sinne. Siis kyllä sinne isompikin kaveri menee perkele, kun vähän puristaa. Kyllä niitä on kaikenlaisia hydrauliikkapuristia. Varmaan nekin, jotka niitä saataa, niin maksaa psykiatreille. Vittu. Pistää vihaksi, kun kaikki on tuosta saatana ahdetta kaupallista paskatoimintaa. Mieli lepää täällä. Tulin tänne. 2 minuuttia. Kuulu 3 rasahdusta. Kuulu varmaan 5 niin jonkinnäköistä rusahdusta. Ja sitten niin pari eri linnunääntä kuuluu. Vittu, se 2 minuuttia, niin mä oon täällä jo. Hyvä, ettei saatana pumpputilttaa. Tiedättekö te, rasahtaa jossain, niin sit sä meet sinä kävelet ja mietit, että pitäisikö tästä ruveta testamenttia tai jotain kirjoittaa, kun ei sitä ikinä tiedä, mikä vittu siellä menee. Rasahdukset ja rusahdukset, niin ainoa mitä ne tekee, niin pahentaa vaan, jos on jonkinlainen skitsofrenia, perkele. Tuolta ja tuolta. Ja ne linnut. Joku siellä nauraa, että vittu pieniä tipuja pelkää siellä. Kuule, se saattaa kuulostaa varpuselta, mutta ootteko ikinä kuullut esimerkiksi vaikka saatana isoista korpeista? Tiedättekö te mitä ne osaa tehdä? Ne osaa matkia ääniä. Siellä kuuluu semmonen titityy, meet vittu paikan päälle. Iso musta kuolemanlintu tulee sieltä suoraan päin pläsiä. Mitä vittua se siinäkin teet? Ei se, jos on luonnosta vierottautunut ihminen, eihän se tiedä yhtään, kun sille niitä isoin asia, mikä on lentänyt päin pläsiä, on siellä lähikuppilassa voisilmäpulla. Ja pahinta mitä siinä käy, niin jää vähän sokerihuuretta nenän päähän. Ja totta kai jos se siellä lattialta syö, niin siinä voi joku huuliherpeksen saada, mutta sekin menee voiteilla ohi. Mitä sä voitelet saatana naamaas, jos sulla on korppi vienyt puolet siitä? Jotain sitruunavinagretteä tai jotain. Ei se nyt perkele toimi niinkään. Vittu. Ei taas saatana, kun ihmiset ei yhtään leikkii hengellään. Puoskarit vaan niinku, ne perkele niinku yllyttää ihmisiä vielä leikkii hengellään. Saatana, vitu arkuntekijät. Ne on semmonen monopoli, ne maksaa niille justiinsa. Saadaan porukkaa hengiltä, niin mänty myy. Taas on vitu hyvä. Turekin kokeneen eräily, kun kuittaa ulos. Mä lähden pois. Mä en halua mikään saatana mänty tai kuusiarkkuun tai mikään muuhunkaan. Minä en perkele rahoita niitä. Poltetaan. Eikä arkussa. Joku poltetaan arkuissa. Ei, ne ei saa penniäkään. Jos johonkin tarvii laittaa Lidlin muovikassi ja poltatte siinä. Tuleehan siitä vähän niitä jotain PCP-höyryä, mitä saatana muovihöyryä, en minä tiedä. Jotain metamfetamiinihajuja ilmaa ja tollasta, mutta vetäkää pää sekaisin vielä siinä lopuksi. Jotain hyötyä vielä tästäkin ruumiista. Jos ei muuta, niin halvat käy. Vittu vaan. Vituttaa kaiken maailman saatan lääkettä. Vittu puhelin meinas unohtu. Pysykää nyt saatana pois mettästä.